Hopeanuoli, eli Ginga Nagariboshi Gin, on Yoshihiro Takahashin luoma koiriin keskittyvä manga, joka lienee meille suomalaisille kaikista tutuin Suomeen vuonna 1989 rantautuneesta animesta. Takahashin koirakontentti on ilmeisen suosittua Pohjoismaissa, mutta erityisesti suomalaisten fanitus on pitänyt ukon leivän syrjässä kiinni. Hopeanuoli! Minä haluan hopeanuolen! Rauhoitu! Suomalaisten ahkera fanitus onkin palkittu itse Takahashin vierailuilla alan tapahtumissa. Ginga-sarja on jatkunut päähahmojen sukupuun kasvaessa, ja tuoreimmassa mangassa seikkailee Hopeanuolen pojan poika. Suomessa kuitenkin suurinta suosiota nauttii Hopeanuoli, ja sen animeen tullaankin keskittymään tämän videon merkeissä. No mistä koko hommassa on sitten kyse? Äärimmilleen tiivistettynä, koirat mähisee. Mähinän kohteena ovat esimerkiksi karhut, toiset koirat ja metrin halkot. Sarjan protagonisti on nuori tiikeriraitainen Akita nimeltään Hopeanuoli. Ja juurikin noiden tiikeriraitojen vuoksi on Hopeanuoli oikea karhunmurhauksen messias ja niin helvetin inspiroiva kaveri, että herättää jopa kuolleet. Muita hahmoja on matkan varrella tavatut koirat sekä muutama ihmiskamraatti, kuten Daisuke ja Gohei, joka on virheellisesti käännetty isoisäksi, kun kyseessä on vain vanha ukko. Sarjan pääperkeleenä häärää karhu nimeltä Akakabuto, tuttavammin suomeksi väännettynä Akakapuutto tai Kirottu karhu! Kyseinen öykkäri Otso terrorisoi pientä vuoristokylää ja heidän laskettelubisnestään, ja sille olisi saatava loppu. Muihin shounen-sarjoihin verrattuna panokset siis tuntuvat melko matalilta, kun yleensä päänvaivana on vähintäänkin koko maailman tuhoutuminen, niin luulisi siihen verrattuna olevan yksi vihainen mesikämmän helposti hoidettuna pois päiväjärjestyksestä. No, Akakabuto on kuitenkin sen verran lujan alle, ettei ole vähäistä henkeään heittämässä. Kestää kuule ampua, purra, täräyttää okkelpolla, ja rotkoon putoaminenkin on vain perusperjantai. Tosin tässä sarjassa rotkoon putoaminen on lähes verrattavissa kompastumiseen, sillä niin usein sitä käy, ja niin harva siihen kuolee. Mä putoan. Ja toisin kuin karhut luonnossa, jotka ovat suhteellisen chillejä veijareita, on Akakabuto oikea kontioiden Jeffrey Dahmer. Se rakastaa tappamista. Asiaa ei myöskään auta, ja paikalliset ihmiset on melkoisia vätyksiä, joiden tuliluikut eivät tunnu tehoavan karhuihin millään tavalla. Poikkeuksen tosin tekee Hidetoshi. Voisitko kertoa, mitä kivääriä käytät? Tämä on Remington 91 oikea metsästyskiväri. Kiitos. Ihmisen parhaan ystävän on siis otettava roolia, jotta he voivat pelastaa nämä vuorikylän nuttuskehvelit. Mitään peruspiskejähän sankarimme eivät suinkaan ole, sillä kunto on koirilla kova, ja turpanvetotemppujakin omaavat monenlaisia. Koirien liiton puuhamiehenä häärää Hopeanuolin isä Riki, ja vaikka tämä omaa isommat mannerlaatat kuin iso arska, tarvitsevat he lisää tovereita karhukoplan kukistamiseen. Ja tästäpä saadaankin yksi mähinän lähde lisää, sillä videopelimäiseen tyyliin tulevaa liittolaista on ensin kurmootettava niin maan perkeleesti, ennen kuin he tajuavat liittyä remmiin mukaan. Siirrytään juonesta käsittelemään asioita, jotka ovat omiaan Suomen versiossa, ja ensimmäinen asia, joka näistä tulee mieleen, on duppaus, joka on, mielenkiintoinen. Minä olen Akema. Ole hiljaa! Ole itse! Hopeanuolen duppaus on ajalle tyypillisesti melko heikkoa, toki huonompaakin on nähty, ja jos nyt jotain, niin ainakin se lisää huumoriarvoa. Siirtykää syrjään, niin minä possautan se karhun palasiksi. Voisi melkein luulla, että Suomi-duppaus on tehty talkoo voimin, sillä ääninäyttelijöitä on vain 4, kun taas alkuperäisessä versiossa näyttelijöitä oli yli 20, eikä meno nyt muutenkaan kovin ammattimaiselta vaikuta. Suomenkielistä versiota katsoessa tulee melko vahva fiilis siitä, että tämä on isketty kerralla purkkiin saman päivän aikana, sillä laatu tuntuu heikkenevän loppua kohti. Nyt mennään kotiin. Toki nykytekniikan turvin on helppo huudella, kun ottaja voi uusia vaivatta, mutta melko paljon sekoiluja on päässyt lopulliseen tuotteeseen.
Voisitteko missä johtajanne on? Tuota puppua minä en usko, hopeanuoli. Misteen ihmeessä sinä olet täällä, Snipper? Dupattu versio täyttää kuitenkin tärkeimmän tehtävänsä, eli se, että on saatu hopeanuoli ylipäätään suomeksi, ja naperonahan tämä upposi ilman sen kummempia valituksia. Vanhempana tosin reaktio on välillä tämä. Minä kärsin. Mutta alkuperäiseen teokseen duppaus ei juuri kestä vertailua. Toki on vähän epäreilua tehdä tällainen vertaus, koska toinen on alkuperäinen kieli ja muutenkin alana äänennäyttely on Japanissa paljon suurempi mitä Suomessa, mutta teen sen silti. Selvimmillään erot näkyvät kohtauksissa, joissa tulisi olla tunnetta takana. Legendaarisin esimerkki lienee kun Daisuke putoaa rotkoon. Suomenkielisestä versiosta ei voi tietää, äänähteleekö Daisuke pelosta vai nautinnosta, kun taas alkuperäisessä versiossa äänennäyttelijä rääkyy keuhkonsa pihalle siihen malliin, että herää epäilys siitä, että onko tässä oikeasti uhrattu joku napero animen alttarille. Myös yksi hauska esimerkki lisää duppauksen laadusta on verbaaliset uhkaukset, joita viljellään yhtä paljon kuin perunoita tyrnävällä, mutta kun ne ilmaistaan samalla äänenpainolla, kun toivottavasti naapurille hyvää huomenta, niin vähän jää semmonen vaisu fiilis koko hommasta. Minä tapaan sinut! Vielä hauskemmaksi homman tekee se, että ei koirulit näin verenhimoisia ole, sillä moni tappouhkaus on alkuperäisessä versiossa vain taistelua edeltävää suunsoittoa, jota nyt ei ilmeisesti ole vain jaksettu kääntää. Pysykää loitolla, muuten minä tapan teidät! Älkää tulko lähemmäksi. Teille te ette pärjää. Me tapamme teidät kaikki. Tästä päästäänkin itse käännöstyöhön. Tämän kommentin mukaan paskasta käännöksestä voimme kiittää länsinaapureitamme, sillä ilmeisesti käännös on tehty ruotsista suomeksi. Oli miten oli, käännösvirheet aiheuttavat paikkapaikoin hämmennystä. Käänny nyt, Akakapuutto! Hopeanuoli jätti Akakabuuton ja juoksi Daisuken luo. Toinen hämmennyksen aiheuttaja Suomen hopeanuolessa on leikkaus. Alkuperäinen VHS-pläjäyshän on nimenomaan tarkoitettu lasten katseltavaksi, ja lasten suosikkihan tämä oli. Ja jos tuo lasten suosikki vaikuttaa ansalta hölmöille vanhemmille, niin katsokaapas mitä tanskalaiset ovat raapustaneet kasettiensa kanteen. Ja eihän hopeanuoli ollut ainoa vähän rajumpi lasten ohjelma, sillä ennen vallitsi ehkä osittain mentaliteetti, jos se on piirretty, niin on se varmaan tarkoitettu lasten ohjelmaksi. Tämän vuoksi on lasten verkkokalvoille päätynyt nykystandardeen hieman rajua materiaalia. Esimerkiksi voisi heittää vaikka Ruohometsän kansan. Onneksi Screenet AY ajatteli myös lasten herkkiä mieliä ja poisti hopeanuolesta kaikista kauhistuttavimmat mähinät pois, ainakin osittain. Traumojahan tästä on kuitenkin jäänyt. Esimerkiksi tämä harppunakarhu on syy, miksi aina varustaudun Ruotsin risteilylle karhusumutteella. Sarjan loppupuolella leikkuri heiluu melkoisen tiheään, koska silloin hauvoja haavoittuu sellaista tahtia, että evidenssialta loppusi tikki ja laastari. Leikkaustyö on paikkapaikoin yhtä hellävaraista ja tarkkaa kuin keskiajan pyövelillä, minkä vuoksi osa kohtauksista aiheutti naperona melkoista hämmennystä. Suomi-versiossa syntyy valheellinen käsitys, että loppu hyvin, kaikki hyvin, vaan eipä vittu ollutkaan. Mitä? Yhtäkkiä Riki makaa maassa henkihieverissä ilman mitään syytä. Lisäksi leikkauksia on jouduttu tekemään, että saadaan koko sarja mahtumaan 4 VHS-kasetille. Miksi juuri 4? En tiedä. Ehkä ajateltiin, että herran vuonna 1989 kenelläkään ei ole markkoja 5 kasettiin. Olisi kyllä mukava tietää jälkikäteen, että minkälaisia valintoja tässä on tehty. Onko ostettu levitysoikeudet pelkän tiivistelmän perusteella ja sitten huomattu, että voi perkele, eihän tätä voi tämmöisenään pistää penskojen pällisteltäväksi. Vai onko joku katsonut koko roskan läpi ja tuumannut, että kyllä tästä hyvää tulee, kunhan vain vähän leikellään raakuuksia veks. Sarjojen osittainen sensurointi saattaa kuulostaa ihmisille oudolta,
Ei kukaan esimerkiksi ehdota vaikkapa Game of Thronesista lapsiystävällistä versiota, mutta animen ihmeellisessä ja oudossa maailmassa sensurointi ja lapsiystävälliseksi editointi ei ole mitään uutta. Esimerkiksi 4Kids on päättänyt piilottaa One Pieceistä kaikenlaista, kuten tissivaot, nortit ja diversiteetin. Kaikista leikkauksista ja duppauksen laadusta huolimatta, niin olihan hopeanuolipenskana aivan törkeän kova juttu. Näin loppuun voin suositella lämpimästi kaikille tämän sarjan katsomista, ihan vaikka vain yleissivistyksen nimissä. Jos haluaa katsoa sarjan parhaimmillaan, niin kannattaa katsoa alkuperäinen teos. Jos taas haluaa nostalgiapärinöitä tai hieman tahatonta komikkaa mukaan, niin silloin dupattu versio on parempi vaihtoehto. Tapan sinut, jos vielä tulet silmiini. Ja poisti hopeanuolesta kaikista kauhistuttavimmat mähinät pois. Vittu.